Hei, tervetuloa eläinfysiologian ja histologian pariin, jossa nyt saadaan aistit pakettiin sillä, että paketoidaan samaan kemialliset aistit, maku ja haju. Ihan sen takia, että nämä on, toimii hyvin samalla tavalla. Ne toimii, jos me oltaisiin akvaattisia eläimiä, niin meillä ei olisi erikseen maku- ja hajuaistia edelle, ollenkaan. Ja sitten siellä tulee vielä se, että nämä on hyvin yksinkertaisia. Näissä ideahan on siinä se, että meillä on siis kemoreseptori joka aistii jotain kemiallista ainetta. Ei joko sieltä eläimen sisäpuolelta tai ulkopuolelta, mutta aina käytännössä tuon solun ulkopuolelta, eli meillä on vesiliukasia aineita, joita me aistitaan. Ja tämmöisiähän me ollaan signaalivälitysjutuissa ja tällaisissa ymmärretään tota, vaikka kuinka paljon läpi. Ja idea tässä on se, että mitä se aistii. Se aistii tuon molekyylin, mikäli sitä molekyyliä on ja mikäli se haluaa kiinnittyä tuohon reseptoriin. Ja silloin, jos meillä on sitä molekyyliä paljon, niin silloin todennäköisyys siihen, että se törmää tuohon reseptoriin, on suurempi. Tietenkin, jos meillä on reseptoreitakin paljon, niin se vaikuttaa, mutta myöskin se, että meillä, riippuen siitä, millä tavalla se kiinnittyy tuohon reseptoriin, niin silloin tota, se vaikuttaa, jotkut aineet me aistitaan todella pienistä pitoisuuksista ja joissain taas se pitosuuden pitää olla aika valtava. No, jos me ajatellaan tavallista aisteja, niin näihin liittyy lähinnä hajuaisti, eli tämmöinen olfaktori, ja sitten tämä makuaisti, eli gustation. Ja idea näissä pääasiassa on se, että nämä on jälleen niitä G-proteiinivälitteisiä reseptoreita. Otetaan esimerkki. Meillä on tämmöinen... Ää, fenyli fenyyli D-glucapyranosiini, PBDG, joka on äärimmäisen karvaamakunen. Meillä on reseptori tälle ja sen takia me aistetaan se äärimmäisen karvaana. Hiirellä ei ole reseptoria, jolloin, jos me tehdään semmoinen koe, että annetaan hiirelle kaksi vesiastia, jossa on toisessa tavallista vettä ja toisessa on tätä ää, PBDGtä. Niin niin se juo yhtä usein molemmista. No entäs jos me tehdään siirtogeeninen hiiri, johon laitetaan tämä tälle ä, tota, molekyylille reseptori. Mutta me laitetaan se reseptori semmoiseen, solu, soluihin ekspressoitumaan, mitkä aistii karvautta. Niin silloin tämä aistii nyt tämän karvaan maun oikeassa karvaan maun solussa. Ja se välttää sitä. Isollakaan, isommalla pitosuudella niin se ehkä joskus käy pikkasen ottamassa siitä vettä, mutta mun pääasiassa se juo ihan tavallista vettä. Eli se juo lopettaa tämän ää, nesteen juomisen. Mutta jos me laitetaankin se makeaa aistiviin soluihin, niin silloin tämä eläin kokeekin tämän karvaan maun miellyttäväksi, koska se ei tunnista sitä, että tämä olisi karvas tämä maku. Ja tämä tarkoittaa nyt sitä, että se reseptori ei todellakaan tee minkäänlaista päätöstä siitä, että onko tämä maku epämiellyttävä vai ep ei ei epämiellyttävä, vaan se homma tapahtuu tuolla meidän keskushermostossa. No, meillä on nämä reseptorit, joita me käytiin läpi jo jonkun verran tuolla ruoansulatuksen yhteydessä. Siellä on nämä makusilmut, ja niistä on ni, tämmöisiä ni, makunystyjä, ja siellä on nyt nystyjä on neljää eri tyyppiä, joissa kolmessa on soluja eli näitä makusilmuja, ja niitä on koko sen kielen alueella. Eli jos vanhoissa koulukirjoissa ja tällaisissa törmää siihen, että makeaa aistitaan tietyllä alueella ja karvas toisaalla, niin se on vanhentunutta kieltä. Idea tässä makusilmuissa on se, että siellä on makuaistin soluja, jotka aistii erilaisia makuja. Ja voidaan kuvitella, että siellä on tietty solu, joka aistii makeaa, toinen, joka aistii suolaista, kolmas hapanta, neljäs karvasti ja viides umamia. Eli puhutaan sellaista lihanmausta tai herkullisuuden mausta tai natriumglutamaatin mausta. Millä nämä toimii? Makea. Me aistetaan, siellä on kolme erilaista G-proteiinivälitteistä reseptoria. Sitten meillä on tota, suolanen, joka luultavasti menee natriumkanavien kautta. Sitten sit vielä vähän keskustellaan, että, että mikä se suolasuuden ää, tota, reitti oikein on. Sitten meillä on hapan, jossa me aistitaan alhainen pH, mutta se on pikkasen monimutkaisempi systeemi. Se, siellä on protonikanavia ja sitten siellä on niitä taustalla olevia kaliumkanavia, jotka oli niitä samoja, mitkä oli meillä keskushermostossa estämässä aktiopotentiaalien syntymistä. Niin, niin nämä toimii jotenkin yhdessä siinä. Sitten meillä on ää, karvasta, jossa meillä onkin 43 erilaista G-proteiinivälitteistä reseptoria. Huomataan, että meillä on siis karvaudelle, meillä on todella paljon reseptoreita ja sen takia mehän varsinkin aikuisena me tykätään kaikenlaisista karvaista mausta, kahvista ja, ja ipasta ja, ja niin edelleen. Ja sieltä löytyy kaikenlaisia jänniä ja Ja sitten meillä on tämä jumami, joka on taas G-proteiinivälittinen, glutamaattireseptori. Eli Samaa reseptoria voidaan käyttää täällä makuaistissa kuin mitä, mitä meillä on, on tuolla hermovälittäjäaineissakin. Huomataan se, että meillä on, meillä on siis viisi eri makua ja näistä kolme toimii G-proteiinivälitteisesti. Okei. Okay. Meillä on makusilmut, joita me käytiin läpi aikaisemmin ja tämähän oli se oikeimpi kuva luultavasti verrattuna tuohon kämppelin kuvaan, että meillä on siellä erilaisia ykköstyyppiä, kakkostyyppiä, kolmostyypin soluja, ja osa niistä soluista ei edes toimi reseptoreina, vaan ne on tämmöisiä apusoluja, jotka tuhoaa niitä hermovälittejä aineita siellä, ja sitten meillä on näitä G-proteiinivälitteisiä reseptorisoluja, ja sitten semmoisia, joissa ei ole G-proteiinivälitteisyyttä, mutta esimerkiksi happamuutta varmaankin aistetaan. Ja millä tavalla tämä G-proteiinivälitteinen signaali sitten lähtee tuosta eteenpäin. Meillä on esimerkiksi sokerireseptoreita. Sokerimolekyyli menee tuohon reseptoriin, ja tässä on semmoinen hauska puoli, että lämpötila vaikuttaa tuohon. Toi reseptori on paljon herkempi tuolle sokerimolekyylille lämpimässä. Ja silloin ruoka, jos me otetaan se suoraan jääkaapista, tai jos me lämmitetään se mikrossa, niin se voi maistua hieman erilaiselta, koska nämä re reseptorit aistii eri tavalla lämmitä ja kylmää. Ja, ja niin edelleen. Ja lokeita reseptori, kun tämä aukki, aktivoituu, tämä G-proteiini välitteen, niin se tietenkin aktivoi G-proteiinin. Ja tässä tapauksessa se G-proteiini aktivoi fosfolipasi C, joka rupeaa pilkkomaan PIP2. -sta. Fosfoinositoli oli difosfaatti pilkotaan, inosit oli trifosfaatiksi ja diasyliklyseroliksi, tähän on sieltä solubiologista tuttua. Ja IP3 vaikuttaa IP3-reseptoriin, mutta se saadaan vaikutuksia myös ton natriumkanaviin. Ja IP3-reseptori, sehän oli tämmöinen kalsiumkanava, äh, eli se, joka on tuolla endoplasmakalvostolla, eli me vapautetaan sieltä kalsiumia. Ja lopputulos on kuitenkin se, että tämä natriumkanavat aukeaa, ja silloin me saadaan tämmöinen reseptoripotentiaali siellä muodostumaan. Aika pitkä väli siis. Ei ole riitä se, että, että tämä sokerimolekyyli suoraan avaisi jonkun ionikanavan, vaan me pistetään tämmöinen signaalivälitysketju siihen väliin. Se ei kovin kauan kestä se signaalivälitysketju, että se lähtee toimimaan, ja siinä on se hyvä puoli, että me voidaan voimistaa sitä oikein voimakkaaksi. Okei, okay. entä sitten hajuaisti? Meillä hajuaineita aineita menee tonne nenäonteloon. Joko niin, että me haistetaan, tai sitten sitä kautta, kun me syödään ruokaa, niin jos meillä maistetaan viittä eri ainetta, niin kyllähän meillä mielellään haluttaisiin, että ruoassa olisi muitakin aineita, äh, muitakin makuja kuin nämä viisi. Ja ne menee tuolta sitten äh, suusta tonne äh, nenäonteloon ne haju hajuaineet niistä. Ja siellä meillä on näitä hajuaistin soluja tämän epiteelin välissä, ja siellä me aistetaan siinä limaan liuenneita hajuaineita. Idea tässä on se, että se informaatio näistä, näistä hajuaistin soluista menee hajukäämiin, josta lähtee aktiopotentiaalit, ja ne menee suoraan hajuaistin kuorelle. Eli hajuaisti ei, se oli ainoa, joka ei mene sieltä limbisen järjestelmän kautta. Ja jos me ruvetaan katsomaan, miten se toimii, niin meillä on siellä semmoinen 400 erilaista kemoreseptoria ja itse asiassa nämä reseptorit ei olekaan ihan hirveän tarkkoja. Eli me ei tiettyä punaviinin molekyyliä aistita tällä tietyllä reseptorilla, vaan se punaviinin molekyyli, mikä me aistitaan, olkoon nyt vaikka joku tanniini, ei ä, maku, niin, niin se tota, aistitaankin monella reseptorilla. Ja silloin me saadaan yhdistelemällä näistä sitten lukematon määrä erilaisia makuja ja hajuja. Ja useimmiten tai oikeastaan aina, nämä hajureseptorit on aina toimii tällä samalla lailla. Siellä on G-proteiinin välitteistä reseptorit. Ja yksi mikä on hauska puoli, on se, että me kierrätetään. Hajureseptoreita löytyy melkein kaikista meidän kudoksista. Eli kun se on hyvä G-proteiinivälitteinen reseptori, joka aistii jotain molekyyliä, niin me käytetään Tosi paljon eturauhasessa, kiveksissä, kilpirauhasessa, sitten tuolla on, on rintaa, on suolistoa, sydäntä, rasvakudosta ja niin edelleen. Me käytetään näitä samoja reseptoreita myös muualla. Ei tarvi aina keksiä pyörää uudelleen. Kiitoksia.